Elikkäs Juuso täällä ja nyt pelataan Don't Touch the Spikesia. Otetaan täältä duelia. Duel 7 pelataan tällä kertaa. Minä olen tämä sininen Tipu, kenellä on terävä nokka, koska nämä kummatkin on aika lailla sinisiä. Mutta tää tummempia on minä. Ja se kuka pomppii tällä hetkellä ylempänä. Se niinku tuo ylempänä. En mä osaa nyt selittää sitä. Mutta kumminkin tää pyöreä, tää ympyrä. Tää on minä. Niin, ja mä en oo ennen oikein paljon pelannut tätä. Ja näistä pelivideoista, tätä pelivideoita tulee varmaan ainakin GTA V:tä, Advanced Warfare, sitten varmaan MP3 montakin tulee jossain vaiheessa. Tulee tätä ja sitten varmaan Geometry Dash Lite ehkä jossain vaiheessa ja Clash of Clans ehkä jossain vaiheessa. Ja nyt mä voitin ekan rundin ja nyt pelataan tokaa rundia. Mä menisin feilata, kun mä välillä lämmitä piikkejä. Koska se on niinku semmonen, kun tossa on tuo tämmönen jännä juttu tästä screen recorderista tiellä. We fuck, mä kusin toisen. Joten kun tilanne on 1-1. Tää peli saattaa sitten vähän lagaa näissä videoissa ehkä, en tiedä. Ja sitten oho, nyt ainakin äsken vähän lagas. Tilanne on siis 1-1. Ja musta jotenkin tuntuu, että mä ehkä voitan tän. Tuolla on vaan niin hieno lintu. Tuo aika eeppinen. Eben. Mä olin itekin ihan melkein feilata, mutta mä voitin ton. Ja nyt on, jos mä voitan, niin viimeinen roundi mulle ja sitten. Niin. Näin. Jatketaan vielä tähän samaan malliin. Apua. Mä menisin feilata. Yeah, duel 7. Come to a land of legend and warfare. And send them out to claim. No niin, siinä oli mainos. Joo, niitä mainoksia tulee tässä pelissä aika paljon, joten niin. Ei siinä sitten, älkää välittäkö niistä. Ja tälleen. Ei, tässä vaan yksi tyyppi sanoi yhden jutun mulle ja niin tälleen. No niin, se oli Don't Touch the Spikes video tällä kertaa. Duel 7. Näin, joten Juuso kiittää ja kumartaa. Toivottavasti tykkäsitte. Lisää videoita tulee. Moro!